Iso. Pienempikki jossa, mutta saatana akku. Aukihan se tehtää nyt hyvää akku. Teukkana tuolla on laitettu vaan sen perkele. Voi jättää. Aika se. No. Jäkkä mennäisi. En minä sormi oo välissä, jotta kyllä minä yksin tein särkyy sormikin. On oikeeta peliä se. Näärempi. Oikeeta peliä se. Oikeeta. Meneekäs sitä suuhansa. Oi jumalauta. Mä oon mittaan ton jäljitä. Ilma kattava jarru systi. Ilmas vähesi. Pakkasen saatana semmonen. En mennä siihen mielelläni. Että näkis jättää sitä. Nyt sitä saa vähän huostuttua tätä mutteria. Vähän se aukasti. Pumpatahan nyt sinne. Painetta pumpatta. Perkele. No voi vittu. Thank you.
Pannapas se nyt kiinni. Aika paljon ilmaa tuli sieltä. No. Miltä se tuntuu? Miltä se tuntuu? No, eihän siinä kun kokkeile. Ottaako se tuokki keleisi? Otin tuon letku sitä. No, se siitä. Mä pitän nyt tuttu oikealle. Anno teki siihen siinä sen. Tuossa sen jälkeen. Noin päin tuohon. Pyssyy tämä ei liiku kovin kovalla kierroksella. Pyssyy tuolla ihan kiinni. Sitä nyt kun kokkeilen mun piensä. Vehet. Missä se on tuolla? Kokkeilen mun kokkeilen. No, kengät ei kiennyt ennen. Äänsin. Mä vennun vehkeet tuosta ja lähtään kokkelemaan en tuonne Lammenrantaan. Kato ottaa. Liikkuuko se sinne asti?